No niin, kuvataan vähän videota tästä turbokaminasta. Tää on tosiaan tämmönen Timcon Compura säiliö, mihin on laitettu turbo. Ideahan tämmössä on se, että tuolla säiliössä poltetaan puuta, niin sitten se puu kun se palaa, niin se tulee näitä kaiken maailman kaasuja, niin se pyörittää tuota turboa. Ja sitten tuo ahtoputki on vedetty tuonne säiliön pohjaan, että se kiihyttää sitten sitä, kun se palaminen kiihtyy, niin se samalla puhaltaa lisää happia sinne. Niin se palaminen vaan kiihtyy ja kiihtyy. Tähän voisi laittaa pari videota, mitä tällä aikaisemmin on pöhistelty. Niin. Siellä on tämmönen parissa tunnissa väkästelty hökötys. Siinä on joku pannuhuoneen vanha luukku tuossa. Ja sinä se tahtoo olla, että tuota luukkua ei saa kunnolla tiiviiksi, että se vuotaa sieltä, mutta se on ihan hyvin pitänyt, kun on laitettu kivivillaa tuonne väliin. Niin tuossa on joku tuommoinen rosterikorkki sitten, niin siitä on ollut hyvä sytyttää aina ja lyö korkki kiinni. Ja kompuralla se tosiaan toista kompurasiivestä pyöritetään vauhtiin, että se lähtee pöhisee sitten. Mä otan tuon nyt tuosta sisälle ja ruvetaan hitsaille. Tässä olisi tosiaan tuo turbo, mikä siihen pitäisi laittaa, että se on ihan aito holsetti, mutta ei tätä nyt oikein mihinkään muuhun ole järkeä laittaa, että ei tämä niin pahan väliä ole, mutta ei tämmöisellä kyllä paljon tehua saa. Tehua ei saa paljon mitään vertaa. Makso tosiaan vaan sen 50, niin kehtaa laittaa tuommoiseen kaminaankin. Oas ne pieni kokoero. Saa nähdä miten alkaa pöhisee. Mutta se pitäisi nyt siihen alkaa laittaa. Täällä on tosiaan ennen tuota turpoa sitten, niin tuossa on tommonen ritilä, ettei mene tuonne turpoon kaikkia puuta ja paskaa. Kun tässä on video siitä, että kun ei ollut tuota verkkoa vielä tuossa, niin miten siinä kävi. Meni vähän särki se turpo silloin, se veti jotakin puunpalasia sinne ja meni jumiin täydestä laukasta, niin otti vähän siipeisessä, mutta nyt tosiaan ajattelin, että kun tähän tulee tuo T3 laipalla oleva ahin, niin teen 3 tuuman putken tästä tuohon, niin virtaisi kunnolla. Mulla on täällä aikaisemmin on veistellyt tämmöisen laipan, niin saa tämä hitsata siihen, niin tuota holsettia ei viitti hitsata suoraan pakopesästä tuohon, vaikka eipä se sitten sen parempaa tee, että sen laippaa. Siinä se nyt ois. Tässä alkaa testejä ottamaan tästä. Siellä on tosiaan holsetti paikallaan ja öljyn kierronkin sai siihen tehtyä ja se tuntui tosiaan pelaava. Että se on tosiaan porakoneella pyörii tuommoinen auto-ohjausteostimen pumppu ja tuolta kanisterista se ottaa öljyn ja tuosta menee täys metallipunousletku.
turpoon ja sieltä tulee sitten paluulinjaa raataputkeen, se muuttuu puutarhaletkuun ja se tulee tänne kanisteriin. Öljy kierretään siinä. Sitten täällä on tämmönen joku kompuran mittari, niin siinä on ahtopainen mittarina toimii se. Pitäisi nyt alkaa lyömään puita pesähän ja tulta sinne ja katsoa miten se alkaa pöhisee. Siellä on nyt pesää täynnä koivuklapia ja sillä on vähän paperia ja pikkusen laitoin polttoöljyä sinne, niin se vähän helpottaa tuo syttymistä. Se on ehkä hankalinta tässä hommassa saa tuo pesä syttymään, mutta kyllä se aika hyvin saa, kun mulla on tässä tää korkki, niin se saa vetää ensin tuon luukun kiinni ja sitten sytyttää tämän korkin kautta ja tuosta antaa ilmaa, niin sen saa palamaan sitten. No niin, nyt pitäisi sytyttää tuo. Mulla on tässä tämmönen hieno sytytyskeppi, niin laitetaan tuosta vähän polttoöljyä ja kastellaan tuota. Laitetaan tuonne vaikka vähän nyt löpyä pönttöön ja vähän hankalaa yhdellä kädellä nyt kuvata, mutta tää on vähän hankala homma. Sytty. Joo, tässä on semmonen viikko pyörähtänyt siitä, kun on viimeksi tuolta tullut kokeiltua. Ja se on nyt jäähtynytkin tähän mennessä, niin ei ole niin kuuma enää. Että siitä ajattelin nyt alkaa kokeilemaan, että jos se saisi nyt pöhiseen kunnolla, niin taisin nyt tuosta täytellä puulla ja pahvilla ja muulla palavalla. Ja sitten kun sajettuu se lakka, niin lykätä pihalle ja kokeilla, että joskus alkaisi pöhiseen. Eikä siinä, aletaan täyttää. Joo, no se pitäisi siitä nyt sytytellä. Tällä kertaa en laita tuota öljypumppua tuo, että mä laitan spray-öljyä tuonne turpoon sitten. Niin se tuppaa olemaan tuo raakaöljy, se on niin paksua, että se ei sitten pyöri tuo turpa noin pienellä kompuralla kovin hyvin. Niistä ei saa lähteä vauhtiin. Ei se tuo turpo siitä kovin tykkää, mutta ei tässä nyt oikein muutakaan mahaa ja ei tuonne mikkeen kovin hyvä ahino muutenkaan. Taisin nyt tuosta vähän polttoöljyä.
Lähtihän se holsetti sitä viimeinkin pöhiseen. Kyllä se melko kuumaksi menee tuo pönttö, kun tässä metrin päässä seisoo, niin tuntuu, että housut palaa jalkoihin kiinni. Että melko kuuma on, että mulla oli tuo mittari tuossa, mutta siinä on asteikko loppuu vaan 600 asteeseen, se näytti maksimia ja tuo kompurapesäkin näytti maksimia, että kyllä se ihan lämpimänä käy koko pönttö. Makiaa 20 senttistä ketuhäntää tuli tuosta perältä, että en tiedä vielä miten se kamerassa näkyy, mutta ihan kunnolla alkoi pöhisee. Tahtoo vaan sakata melko paljon, että en tiedä miksi se tuolle yskii, että ei kai siinä. Mä annan sen tuossa jäähtyä ja laittakaa kanavatilauksia, jos kiinnostaa nähdä lisää tämmöistä sisältöä. Että kyllä mä tästä kuvailen vielä tavaraa tästä pöntöstä. Että ja seuraavistakin pöntöistä mä vähän veikkaan, että ei tää ainoaksi kaminaksi jää mitä tulee rakenneltua, mutta eipä kai siinä. Katellaan mitä keksitään seuraavaksi. Se on moro. Oho, sitten vähän palaamaan toi. Sammus.